Hyvää huomenta. Pörssit ainakin yrittävät startata vihreänä uuteen viikkoon punaisen syyskuun päätteeksi. Brexit-neuvotteluissa on intensiivisempi vaihe päällä, mutta ihan sama, ketään sijoittajaa ei kiinnosta yksi saarivaltio. Jenkeissä uusi talouden tukipaketti on entistä enemmän jumissa, tosin kenties paheneva koronavirustilanne ja hidastuva elpyminen kannustaisi poliitikkoja saamaan jotain aikaa. Huomatkaa tässä loistavan selkeässä kuvakaappauksessa, miten suurin osa maailman keskeisistä pörssiindekseistä on edelleen reippaasti miinuksella vuoden alusta mitattuna. Siten, kun puhutaan huikeasta osakerallista ja messevistä tuotoista sitten maaliskuun, niin taitaa suurimmalla osalla sijoittajista olla edelleen muhkeasti turskalla salkku tänä vuonna. Haipakkameno on koskenut lähinnä teknoyhtiöitä, mitkä ovat vetäneet Nasdaqin SP500 vihreällä tänä vuonna. Sen lisäksi Kiina, mistä koronavirus alkoi, on toiminut ironisesti turvasatamana. Gallumin Tomasilla oli Twitterissä tällainen mielenkiintoinen kuvaaja, missä näkee pörssin keskimääräisen kehityksen vuoden aikana viimeisen 30 vuoden aineiston perusteella. Kyseessä on siis SP500. Kuten varmasti sijoittajan haukan silmillä näette, yleensä toukokuusta syyskuuhun markkina mörnii paikallaan. Tämän vuoden käsikirjoitus on ollut toki hieman dramaattisempi, mutta jos vanhat merkit pitävät paikkaansa, niin pian heikon syyskuun jälkeen aletaan puhua joulupukkirallista tai tammirallin ennakoimisesta. Ennen kuin panttaatte talon tämän puolesta, niin presidentinvaalit ja korona saattavat hieman sotkea kuvioita. Sijoittajilla, niin yksityisillä kuin institutionaalisilla, on edelleen korostetun paljon hilloa turvapaikassa, eli rahamarkkinarahastoissa. Rahamarkkinarahasto sijoittaa siis lyhyisiin korkoihin, ja niitä pidetään todella matalariskisinä. Mä en tiedä, kuinka yleisiä nämä ovat suomalaissijoittajien keskuudessa, koska todellakin negatiiviset korot vievät näistä ilon. Esim. Selixonilla on tällainen rahasto, jonka tuotto on viimeiset 5 vuotta ollut miinuksella sattumalta samalta ajalta, kun korot ovat painuneet euroalueella nollaan tai miinukselle. Tuossa tuottograafissa näette myös hyvin, että joskus koroista on ihan oikeasti saanut hyväkin tuottoa, että on huomioitu sen lähes olemattoman riskin. Törmäsin Blummalla J.P. Morganin käppyrään, missä näkee rahamarkkinarahastojen suosion paisumisen hänen hetkellä 3 eri taantumassa 2001 finanssikriisissä sekä nyt COVID-19 taantumassa. Kuten näette, rahamarkkinarahastoihin on virrannut tässä kriisissä ennätys paljon rahaa. Käsittääkseni yleensä nämä rahat virtaavat myöhemmin osakkeisiin, jotka sijoittajat saavat kerättyä lisää rohkeutta. Tämä tukisi siis nousun jatkumista. J.P. Morganin kaveri kylläkin huomautti Blumman jutussa, että nollakorkojen takia on vaikea hedgata eli suojata sijoituksia, mikä voi johtaa pysyvästi käteisen suurempaan suosioon. J.P. Morgan on kylläkin yksi niistä monista, jotka uskovat korjausliikkeen pohjan olevan lähellä. Inderes.fi:stä löytyy tänään Marianne Macron lisäksi yhtiöpäivitykset sekä Nokian renkaista että Nokiasta. Analyytikot Mikael Rautanen ja Atte Riikola kääntyvät spekulatiivisesti lisäpuolelle, kun osakkeen kurssilasku antoi tähän armeliaasti tilaisuuden. Sen lisäksi löytyy analyytikoiden kommentti Nohosta liittyen mahdollisiin uusiin rajoituksiin ravintola-alalle, mitä Nohon osa ainakin tuntuu jo diskonttaavan. Tässä vaiheessa kaikille oikein kivaa syksyn jatkoa, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.